Päivää taas ja tervetuloa seuraamaan jo 4. softa- ja vahtipäivän videota. Mopon viritys vaan jatkuu, milloin se kulkee tarpeeksi lujaa. Eli ensin koitetaan vielä epätoisesti virittää tuota mopoa ja keventää sitä. Ja tuossa 15 minuutin kohdalla alkaa sitten kisa. No niin, eli nyt on nämä 1 päivän aikaa vauhtipäiviä. Ja nyt tilanne on niin onneton, että nyt tässä on oikeasti niin, että mun pitää laittaa tää vanha pytty takaisin. Eli tästä Mannerheimista ei todennäköisesti ole mihinkään. Tämä kyllä kiertää, mutta siinä on keskialueella niin paljon vähemmän tehoa kuin tässä vanhassa pytyssä, että ei mun kyllä tätä kannata laittaa. Ja tätä rytiä en ole vielä kunnolla pystynyt testaamaan, kun se on aina vaan hajonnut. Tai siis se mäntä on hajonnut. Joten nyt ei kannata ottaa riskiä. Mä laitan vanha setuupin, kaikista parhaa setuupin mikä on ollut. Siinä sentään pitäisi olla se 14 heppaa ja hyvinkin laaja teho-alue. Ja sitten mä hommasin tämmösen valmiin sylinterin korotuslevy. Tämä oli liian paksu, mutta mä sorvasin tästä millin pois. Niin tällä mä saan korotettua tämän takaisin. Ja sitten mä laitan tämän vanhan taistelijamännä, joka on ollut jo 2 vauhtipäivillä. Tämä on luotto. Tämä on karraistu, niin tämä kyllä kestää. No niin, ja sitten otetaan ja viilataan tätä vanhaa pyttyä. Mä yritän isontaa noita lisäpakoaukkoja. Siinä nyt ei ainakaan voi mennä kovin pahasti pieleen. Joo, eli täältä lähtee aivan sairaasti tavara. Nyt mä viilan noita välisiltoja ohuemmaksi. Tässä on aivan liian paksut nuo välisillat. Se on jännä, kun kokemus kehittyy, niin sitten näkee, että mitä on tehnyt aikaisemmin väärin. Kyllä mulla on vahva usko, että tää vanha pytty rykäisee nyt ennätyksen. No niin, ja seuraavaksi mä yritän isontaa tästä vanhasta pytystä näitä vesikanavia. Näitä takakanavia pikkusen syvemmäksi. Tässä ei ole ihan parhaat nämä jäähytyskanavat. Jos tällä saisi vähän lisää viilennettyä sitä. Ja nyt pitää olla aivan sairaan varovan. Tää jyrsi on oikeasti semmonen vähän, että jos tällä tekee yhdenkin virheliikkeen tai unohtaa jonkun jutun löysälle, niin se on joko teräpoikki tai sitten teräpoikki ja kappale paskana. No niin, siellä on nyt sitten vanha mäntä. Kyllä mä tähän mäntään luotan. Tämä on kokenut. Tämä on vähän niin kuin semmonen veteraan. Mä oon sanonut tälle männälle jo pari kertaa, että kohta pääset eläkkeelle, mutta ei. Ja nyt on vanha pytty armottomilla pakoviilauksilla. Kuten aina, niin toivotaan parasta. Ja siellä olisi vanha pytty nyt asennettu. Puristukset on kovat niin traktorissa. Se on hyvä. Ja vauhtipäivien valmistautumisaika on noin 7 tuntia. No ehkä 9. Ja nyt kokeillaan ja toivotaan, että vähintään 13 heppaa on tallella. Mutta mielellään 13,5. Mutta kaikkein eniten toivoo sitä, että ei leivo kiinni tai tuo mitään muutakaan ongelmia.
ihmiset. Nyt tuntuu, että pahin alamäki on selätetty. Nyt on ihmeellisiä asioita tapahtunut. Eli kun mä rupesin kokeilemaan, niin aluksi tuntui, että kun vähänkin antoi kaasua ja vielä tuo kuorma päällä, niin se karkas ihan hulluna. Siinä oli niin aivan sairaasti teho. Eli tehot on lisääntynyt ihan niin selvästi. Ja se tietenkin siksi aluksi tuntui siltä, kun silloin kun tuo putki on tosi kylmä, niin silloin siinä on matalilla kierroksilla tosi paljon vääntyä. Mutta sitten kun se kuumeni, niin se muuttuu enemmän normaaliksi. Ja nyt täällä on aivan ihania uutisia. Voi hyvänen aika. Nyt meillä on uusi ennätys 13,6. Ja se on vielä kuumalla koneella. Kylmällä oli 13,7. Mutta se oli siinä vaiheessa vielä sisäänajossa. Ja tässä on edellinen paras kuumalla koneella. Taas siis tuolla vanhalla pytyllä tämäkin ja sitten sillä vanhalla putkella. Nyt mulla on tuo uusi putki käytössä. Se tuntuu toimivan tosi hyvin. Eli nyt on aivan huomattava tehollisuus. Eli nyt saattaa olla periaatteessa 14,5 heppaa todellista tehua. Sen näkee sitten sillä vahtipäiväpenkissä. Nyt on niin hyvä tilanne kuin voi olla. Nyt on vaan ainut, että sen pitää kestää. Mutta nyt siinä on semmonen, että se tuntuu kuumenevan tosi paljon. Tai tämä jäähdytysvesi pysyy jossain 50, mutta tämä sylinterin kylykin, varsinkin täältä alhaalta, niin tuo mun lämpömittari näytti, että se oli melkein 100 asteessa. Mikä ei ole kyllä periaatteessa ihme tämmöisellä valuuratapytyllä. Vähän pelottaa, että kuumeneeko se liikaa. Ja sitten on myös toinen huolenaihe, mikä ei ole sekään kyllä kovin mukava juttu. Eli tässä on kampiakselin laakeriväliä. Tässä niin kuulee, siinä on ihan tommonen silmin nähtävä heitto. Mutta nyt ei kerkiä kyllä vaihtaa enää laakereita. Kyllä tulee taas jännittävä kilpailu. No niin, valmistautumisaika on vielä noin 5 tuntia. Ja nyt kun moottori pelaa, niin nyt mä teen kaikki muut kevennys- ja muut operaatiot, mitä mä oon suunnitellut. Ja nyt mä oon ostanut tämmösen alumiinisen takaratasaihio. Tuo paikalla oleva on 50 hampainen ja tää on 45. Eli tää on pienempi ja kevyempi. Ja nythän tämä tulee kulkemaan huomattavasti lujempaa. Siitä loppuisi nuo nykyiset välit kesken ihan helposti. Eli tää tulee muutenkin tarpeeseen. No niin, ja nyt on käynyt sillä, että tuolta on mennyt semmonen kierreholkki poikki. Mulla on tässä semmoset holkit, mitkä pienentää tuo alkuperäisen kierteen. Ja siinä kun mä irrotin sitä vanhaa takartaasta, niin eiköhän kiilautunut se jotenkin vinnoa sinne. Tai toinen kiilauti ja nosti näistä takartaasta ja sitten vetäisi poikki yhden holkin täältä. Sitten mä yritin taistella tämmöisestä holkinpätkästä. Siinä oli vaan puolen väliin kierrettä, niin mä koitin tehdä sen loppuun. Mutta se jumittu tänne kittoihin. Ei ole mitään keinoa saada sitä pois täältä. Joten nyt ei auta kuin porata tähän iso reikä ja sitten laittaa alumiiniholkki tonne ja tehdä uusi kierre. Aikabudjetti on jo ylittynyt. Yötä myöten mennään. Sehän ei onnistu. Sitä ei akkuporraa saattu.
No niin, nyt tuosta kaar taas viimeinkin valmis kiinnitettäväksi. Ei mennytkään kuin semmonen 4 tuntia. 4 tuntia muokata aiheesta takaartaa se kiinnittää. Ja 2 tuntia meni tuohon. Mutta nyt siellä on kierre. Ja katsotaanpa paljonko säästyi painoa. 610 grammaa. Yllättävän painava tämäkin, vaikka tää on tosi ohut. – 380 grammaa säästö. Aivan valtava säästö. Tämä ei kyllä paina mitään. Ja tämä on 7075 alumiinia. Tämä pitäisi olla yhtä lujaa kuin normaali teräs. No niin, ja sitten kevennetään vielä pikkusen keulaa. Tässä on umpitankoa tää ohjausakseli, niin mä ajattelin pikkusen porata sitä. Toivottavasti ei heikkene liikaa. En kyllä näe mitään syytä, miksi sen pitää olla umpiakseli. Eikä tämä ole niin suurella rasituksella moottoripyörässä. Kuuluisia viimeisiä sanoja. Kauhia jööti. Kyllähän tuosta pitää saada puolet pois. No niin, sieltä tuli oikea lastuvuori. 12 millin reikä melkein läpi. Tässä keskellä on pari senttiä, mistä ei ole läpi. Jos tästä vielä sorvaisi puoli milliä pois. Eikä se siitä pahastu. En enää muista paljonko se oli. Taisi olla vähän yli 600. Eli 650 grammaa lähti. Olisi kyllä voinut ottaa enemmän, mutta en ihan viittinyt tehdä 15 millistä reikää kovin syvällä. Pari senttiä tai 15 millisellä. Yritetään nyt pitää se henkikulta kuitenkin. Sitten seuraavaksi kevenee, että ei palaa. Yli puoli kiloa. Sitten mä vielä lyhensin noita etuiskarien jousia ja laittoin sinne tommoset muoviholokit. Nuilla sai vähennettyä peräti 170 grammaa ja sitten se parani se keula, kun se oli liian löysä, niin se muuttui vähän jäykemmäksi tuolla. No niin, nyt on tässä ennen lähtöä vielä viimeiset muokkaukset. Tuonne piti tehdä vahavikkeet, kun tämä tahtoi pyörähtää tämä tanko tuossa putken ympärillä. Mutta nyt se pyssyy. Ja sitten tuolta oli ratkennut hitsaus tästä moottorin kiinnikkeestä. Niin paljon tehua, että hitsikkää ei enää kestä. Mutta nyt katse alkas olemaan. Ja niinhän siinä kävi, että pahaviset ilmaohjaimet jäi. En ehtinyt tehdä parempi. Mutta mä varmaan koitan peittää nuo jollain sinisellä teipillä, niin ne on niin pöljän näköistä. No niin, se olisi kisapäivä aamu. Ja Mannerheimi kävi saunassa. Tässä vielä ottaa puuta. Joo, ei vaikuta. Paska mikä paska. Lopuksi nakkasin tulipessä. Mutta nyt on ainakin jännitykset poistettu materiaalista.
No niin, ja sitten seuraavaksi suoritetaan ammattimainen ilmaohjaamien asennus ilmastointiteepillä. No niin, nyt taas tuulenohjaamat asennettu. Tuo on ehkä vähän liiankin iso. Saattaa kyllä lepauttaa liikaa. Pitää varmaan leikata tuota vielä. Ja sitten tuolta piti korjata vesivuoto noiden ruuvien alta. Sitten viime vuoden lappu pois ja uutta tilalla. Nyt on eri kirjaan kuin viime vuonna, mutta samaa luokka. Ei oo mikään metanoliluokka. Kokkailenpa käynnistä ja katsotaan pitääkö se. Ei vuotanut. Nyt vaihdetaan vielä isompi suuti. Mä en oo ihan varma niistä säätöistä, niin laitetaan aluksi iso, ettei pääse leipase. Monesti tuntuu, että mikään viritys ei vaikuta, mutta silti joku on näköjään vaikuttanut. Kyllä taas mopo liikahtaa selvästi nopeammin kuin viime vuonna.
Juu, hyvin kyllä kuluukin. On kyllä aivan sairas vekooti. Se on joka vuosi vaan sairaampi. Pelottaa aivan hirviästi. Ei tietenkään tallentanut GPS-nopeutta, mutta varmasti yli 110. Mutta siinä on nyt liian pitkät välitykset. Se ei niinku vitosvahtella jaksanut vettää minusta enää ollenkaan. Nyt on 13 pikkinen eturtaas, niin pistään 12. Ja kiihdytykseen pitää olla varmaan 11. Mutta sitten alkaa hajuamaan. Ensimmäinen hajuama, mutta ei oo paha. Kawasakin kanssa mentiin ihan tassoissa. En tiedä kumpi voitti. No niin, ei tainnut tulla videolla, mutta toiseksi viimeisessä lajittelulla saa hajoustua putken kiinni.
Onneksi ei tippunut putkimaan, kun tämä jousi kuitenkin piteellistä. Mutta tuokin on täysin omaa mukaan. Mä olin puolivillaisesti kiinnittänyt tuon putken. Siinä oli vaan tää yksi jousi. Ja sitten täällä oli tämmönen metallilanka kiinni ja se meni poikki vähän ennen tuota. Mutta onneksi tuo taitaa pitää vielä. Ei tarvitse lyödä vaan putki takaisin kiinni ja laittaa runko kiinni ja tuo toinen jousi. Joo, putki on nyt 2 jousilla kiinni. Mutta vielä pitää hitsata pellin kappale tuohon putkeen, että saa tuo runko kiinni. Ja sitten tasan kytkimessä ongelmaa, se ei oikein kunnolla irrota. Se meinaa ryömiä siinä lähössä liikkeelle. Niin sillä välin kun ottelee hitsaa ja ukkoa, niin aletaan vaihtamaan kytkinkuria. Siellä on yksi semmonen hammas jumissa. Se kruunun hammas on vinossa, niin se takertelee ne levyt siihen. Samalla vaihdetaan uusi ensiero taas. Tämä on tosi kulunut. Ne on niinku aivan kiillottuneet nuo hampaat ja siinä on tällaisia koloja. Tämä on yksi juttu, minkä mä epäilen, että tää saattaa syödä tehua. Sitten tuolla öljyseassa sellaista hilettä, niin se on aika varmasti tullut tästä. Ja laitetaan uusi rotas. Mutta nyt ei tarvi edes sanoa, että mitä tapahtuu. Ja sitten uusi kytkinkruun. Vanha alkaa olla jo parhaat päivänsä nähdään. 25 vuotta vanhaa. Vähän öljyä tuonne liukulaakeriin. No niin, nyt se olisi korjattu. On ihan uskomattoman hyvät puristukset. Oikein sihinä vaan kuuluu. Mikä jostain rasvaprässistä. Se on se hiekkapaperihonaus onnistunut ihan uskomattoman hyvin. Sitten mä vedin yhden testikiihdytyksen, mutta joku oli mennyt taas rikki. Tällä kertaa kävi näin. Hajosi. Joo, et aja. Ei. Mitä kävi? Lähti sylinteri irti. Ja kävi ilman kipinä. Lähti nämä etupultit löysälle ja imi ilmaa tuolta ja sitten otti CD johon irti jatkokäymistä ilman kipinää. Se oli nyt siinä sitten. Oi. Joo, elikkä putke sain kiinni. Kytki oli kunnossa. Sitten justiin ehtiin kaataa veet sisään, kun alkoi se kisa. Sitten vettiin siinä yhden lämmittelyveon, niin siihenpä sitten loppukin kisa.
Täältä on mennyt kierteet tosta sovitelevystä. No, tämä pultti on vissiin vaan niinku löystynyt. Mutta täältä oli mennyt kokonaan kierteet. Mä huomasin, että nämä oli löystynyt ja mä yritin kiristää näitä. Mutta tätä ei saanut enää kiristetty. Ja sitten se imi ilmaa täältä alatiivisteen välistä, niin siinä jäi kierrokset huutamaan. Mutta sitten tapahtui vielä enemmän juttu, että yritin sammuttaa sitä, nykäisin tämän piuhan irti, niin jatko vaan käymistä. Se on kuin 5 sekuntia huusi siinä. Sitten lopulta sammu. Elikkä itsesytytystä, vaikka ei ollut edes kuuma moottori. Nytpä löytyi selitystä, miksi ei välttämättä vaikuta sytytysennakko, kun jos se siellä itse sytyttelee niin kuin dieseli, niin kyllä. Eikä se dieseli saa vaikuta se sytytysennakko sitten. No niin, nyt rupesin korjaamaan tätä aluslevyä. Tekin tuonne uudet kierteet, mutta sitten otin vahingossa hienokierretapin ja teki hienokierteen tuohon. Ei tai olla kellään hienokierteestä M8-mutteria. Mutta pitää tehdä tuohon koloon, niin saa mutteri siihen. Sitten mä huomasin, että tuo ilmaohjaaja alkoi lepaattaa tuossa, niin mä päätin ottaa sen pois. Tuohon vaikuttaa ilmavastukseen. Tai sitten ei vaikuta. Tässä kuluu. 128. Oi perkele. Mitä vittu? Oli aivan sairasta. Mitä? Lähit siihen paikaltaan. Lähi. Tuolta ihan päästä lähi. Ja sitten on vuorossa perinteinen penkitys pettymyskoneessa. Ja siinä kun mä korjasin sen kytkimen, niin mä onnistuin laittaa väärisen käynnistyspelokimien mekanismi. Ja sitten piti käynnistää tuota takarangasta pyöräyttämällä. Ja siinä meinasi käydä huonosti.
kokeiltiin toisessa tehopenkissä, että näkee paljonko noissa tehopenkissä on eroja. Tässä penkissä on paljon isompi se mittausrulla ja siinä on erilainen tuo elektroniikka. Niin sieltä tulee virallinen lappu. Perstyno. 13.2. Vielä vähemmän kuin minun omaan penkkiin. Ei hyväksy tätä lappua. Pahoittelen. Pistä se tuu kerroin päälle, että ei kertaa 1.5 tehoa. Laitetaan inertia kuntoon, kun seuraava mopo tulee käymään. Elikkä 1.4 heppaa eroa tuohon toiseen inertiapenkkiin ja tässä on noin 4 kertaa isompi rulla. Se on niinku 4 kertaa raskaampi pyörittää. Yleensä puhutaan, että tuollaisella isolla rullalla pitäisi tulla päinvastoin enemmän tehua. Kun se moottori saa enemmän kuormitusta, niin sitten se pystyy olemaan kauemmin siinä resonanssissa. Taas se putki niin pääsee voimakkaammin siihen resonanssiin ja ylipäänsä koko moottori. Ja sitten myös kaikki vaihteistohäviöt jää suhteessa pienemmäksi, jos se kiihdytys kestää kauemmin. Mutta tässä kävikin näköjään päinvastoin. Saattaa olla, että tuossa isossa rullassa on niin paljon isompi ilmanvastus, että se teho hukkuu vaan siihen. No niin, nyt softaaja testaa tämmöstä Helkamaa AX. Minkä vuosimallin tää on? 89 vuosimalli. Tämä on isolla työllä viilattu ja viritetty. Siinä on Malossi 75 pytty. Sitten on tuo Minarelli RV4 nelivaihteinen alakerta. Sitten minä olen toiminut osittain neuvonantajana tässä, että se on minun ohjeella osittain ronkittu tuota pyttyä ja putkia tehty. Katsotaan vaikuttaako. Sitten tässä on tuplasyyläri. Sen kylmällä koneella antaa aina enemmän tehua, niin tuplasyylärit. Sitten täällä nämä letkut, niin täällä on hirvittävää käärmeenpesää. Mä en etes niinkö hoksaa, että mistä kaikkialta nuo menee. Tuossa on tommonen teräksinen kuluma. Pakoputken päältä menee tuo letku. Sitten kun oli setti viilattu valmiiksi ja kokeili, niin meni kuulemma kampiaksi eli kierro. En tiedä näkyykö se tuossa, mutta heittää vähintään milli, ehkä jopa 2 milliä. Saattaa pikkuravistukset olla. Sitten täällä oli sorvari vissiin tehnyt huono holokin, kun se on niinku 4 milliä liian pieni tuohon sylinterin pakoaukko, että saattaa pikkusen vuotaa. Sitten putke saamatta samanlaisia kuin minulla 12 vuotta sitten, että näyttää vähän niin kuin olisi puikolla hitsattu. Tässä on vissiin ydintäyte mikillä hitsattu. Onpahan putki kuitenkin tehty. Sitten täällä on aivan mahtava viritys. Tässä on derpin takaharukka ja sitten on jatkettu tätä jarrutankoa tällaisella laftarauvalla. Sekin näyttää niin kuin olisi puikolla hitsattu veden alla. Tämä on kumminkin katsaste. No niin, käydäänpä sitten kokkeille. Mä en oo ikinä ajanut Helkamaa AX:lla.
Ensivaikutelma on, että ehkä jopa vähän parempi mitä ootin, mutta vähän laiska. 75-kuutioinen pytty. Tästä penkitettiin, olikohan se 8 heppaa. Ja kulkee noin 100 tai 105. Se kyllä ravistaa tosi paljon. Kun yrittää vaihtaa vaihetta, niin sattuu niin jalankärkeen, kun tärisee tää poli niin paljon. Mutta silti ootin, että se tärisisi paljon enemmän, jos vauhtipyörä heittää 2 milliä. Se kumminkin pyörii 10 000 kierrosta tuossa. Mutta mä annan pisteet ajo-asennusta. Se on yllättävänkin mukava ajo-asento. Mutta kyllä tässä putkessa, tässä on käsityön maku. Näin se on minäkin aloittanut tämän touhut, kun ei ollut rahaa mihinkään kalliisiin hitsikoneisiin, niin tämmöstä aivan saamaa semmoista, että putki pysyy just kasassa ja kaasutkin pysyy melkein sisällä. Mutta silläkin pääsee alakuun. Tässä luistaa kytki ihan älyttömästi. Siihen menee varmaan joku hevosvoima. Onkohan tuo ei ollut löysällä, mutta vaan puoleksi kierteillä tää mutteri. V-Force 3 läppäventtiili. Tässä on kyllä aidon virimopon makuu. Siihen tuli joku vika. Alako tärisee ja paukkuu ihan älyttömästi. Kytkin luisti, sillä rupesi luistaa joku aivan sairasti. Varmaan lähti se ensiora taas irti. Eturengas teki tämmöstä. Ja näin huonosti oli käynyt AX alakerralla. Melkein kaikki hampaat lähtenyt tuosta kytkin rattaasta. En olisi ikinä uskonut, että noin voisi käydä. Mutta ei muuta kuin varaosaa kiinni ja jatkaa viilaamista. Saattaa olla, että se kampiakseli oli niin kierro, että se on vaikuttanut tuohon. No niin, nyt on vahtipäiviltä palattu ja ollaan takaisin tällä pajalla. Ja hyvä reissu oli jälleen kerran. Tällä kertaa tosin kävi huono tuuri ja moottori hajosi sitten liian pahasti, että ei ehtinyt korjaamaan ennen sitä kiihitystä. Ei olisi mitenkään ehtinyt. Mutta onneksi sain kumminkin korjattua ja ajettua se huippunopeus. Se oli kyllä mahtava tunne. 128 oli nopeus. Viime vuonna se nopeus oli 119 ja mä jo silloin ihmettelin, että miten tämä nyrkin kokoinen sylinteri ja se pieni mäntä siellä, niin miten se pystyy vatkaamaan tämän 119 vauhtia. Mutta nyt se onkin sitten 128. Ja sitten kun mä kotona katsoin niitä videoita, niin mä laskin sitten äänitteestä, että se oli kiertänyt 15 000 siinä huippunopeudessa. Niin jos se olisi ollut pikkusen pidemmät välit, niin se olisi aika varmasti mennyt yli 130. Ja kyllähän tämä kiihtyikin lujaa. Se ei harmi kyllä tullut videolle, mutta tämä meni ihan tassoissa semmoisen Kawasaki KMX Kevaarin kanssa. Tosi se KMX ei ole kyllä mikään tehokas vehe, mutta oli siitäkin kuulemma kurit poistettu. Ja sitten sillä oli yksi kaveri, kello oli semmonen Helkama raisu
missä oli PV-kone ja sitten kans itse valettu pytty 50. Ja sillä oli 16,8 heppaa paras teholukema. Se olisi ollut niinku se pahin vastus siinä kiihityksessä. En mä sitä ehkä olisi voittanut. Ois se ollut kyllä varmasti tiukilla. Mutta tässä on aika pahoja ongelmia tämän vaihteenvaihdon kanssa. Tässä on liikaa välystä tässä polkimessa, niin tällä on hirveän vaikea vaihtaa vaihetta. Ja sitten sillä kaverilla oli shifteri siinä, että sillä ei tarvitse käyttää edes kytkintä, kun vaihtaa. Eikä tarvitse löysätä kaasua. Minäkin laitan sen kyllä jossain vaiheessa. Ja nyt sen viimeisimmän viilauksen ja tehon lisäyksen jälkeen, niin mä huomasin, että tähän on tullut semmonen uudenlainen värine. Eli silloin kun se pääsee siihen huipputeholle ja kierrokset nousee johonkin 13 500 ja siitä yli, niin tähän tulee semmonen melko voimakas tärinä. Sen siinä tehopenkissäkin tuntee näissä kahavoissa. Se on tietenkin tehon merkki. Saattaa olla, että tässä on se kampiakseli jo vähän kierro. Tässä on vissiin nyt 6 vuotta ollut samaa kampiakseli ja edelleen kestää. Siinä kun ajoi sitä huippunopeutta, niin just ennen tutkaa tuli se ravistus. Alkoi hirveästi ravistaa nämä kahavat ja tuntui, että tuo eturengaskin vähän tärisee. Ja oli sillä, että ei surkia, nyt käy huonosti, että nyt pitää jarruttaa. Mutta sitten päätin, että ei, nyt tehdään ennätys. Vaikea kyllä kuvailla niitä tuntemuksia siinä, mutta nyt kun jälkikäteen mietti, niin yhtä aikaa hirvittää, mutta toisaalta se on hauska. Se pitää yrittää tutkia, että mistä se ravistus johtuu. Se saattaa olla, että se kampiakseli ei ole enää ihan suora. Tai sitten se voi olla myös, että niitä kierroksia on nyt niin paljon, että tässä ei enää niin tasapainotus toimi tässä moottorissa. Tässähän on se tasapainoakseli, mutta ne painotukset on suunniteltu jollekin vakiomopoille. Saattaa olla, että sitä pitää muuttaa sitä kampiakselin painotusta, että siihen pitää porata reikiä. Ja sitten on taas aika päivittää tätä projektin edistymistaulua. Eli vauhtipäiväpenkissä saatiin nyt varmistettua uusi tehoennätys. Se oli se 14,6. Ja voi kyllä olla melko tyytyväinen siihen. Nyt ollaan jo lähellä 15. Ja laitetaan tää merkki nyt tähän 15 kohdalle. Kyllä se nyt on riittävän lähellä. Ja johonkin muuhun dynnoon se saattaisi ihan hyvin olla ylikin se 15. Ja nyt jos katsoo näitä mun 3 vuotta vanhoja suunnitelmia tässä, että millä muutoksilla olisi pitänyt päästä mihinkin asti, niin ei ne ole kyllä ollenkaan pitänyt paikkansa. Tämä lohkojen muokkauksen mä tein silloin, kun mulla oli joku 9 heppaa, ja se ei auttanut yhtään mitään. Ja sitten myöskään 80 koneen läppärunkoa ei tarvitse tuohon, eikä kierroksiakaan tarvitse näin paljon. Nyt se taisi olla 13 800 se huipputehon kierrosluku. Mutta tästä lohkojen muokkauksesta ei tiedä, että auttaako se oikeasti, koska silloin tässä oli se pakoaukko-ongelma, että siinä oli ihan liian pieni se sylinterin pakoaukko silloin, kun mä muokkasin ne lohkot. Kyllä tää on saattanut jotakin auttaakin. Ja tosiaan se viimeinen viilaus siihen vanhaan sylinteriin, niin se oli jälleen kerran siihen pakoaukkoon. Mä oon sen niin monesti maininnut, että suuri osa sitä tehonlisäyksestä on tullut vaan viilaamalla sitä pakoaukkoa. Eli se on koko ajan ollut hyvä se sylinteri. Ei niissä huhteluissakaan ole varmaan mitään vikkaa. Ei vaan ollut tarpeeksi kokemusta. Ei tiennyt, että se pakoaukko on liian pieni. Ja jälleen kerran sieltä löytyi lisää viilattavaa. Ja tässä on toinen näistä mun uusista presidenttipyttyistä. Näettehän olisi oikeasti pitänyt olla pelastajia, kun näissä on tuo koukku tuolla P-kanavassa. Ja mun pitää testata näitä vielä lisää, mutta toistaiseksi näyttää siltä, että ei näistä ole oikein mihinkään verrattuna tuohon vanhaan pyttyyn. Näissä on niin melkein sama huipputeho, mutta se tehoalue on niin kapea, että sillä ei oikein tee mitään. Ja niin hassua kuin se onkin, niin siellä on nyt se suorahuhteluinen pytty, missä on ne sen hollantilaisen Overmarsin lennokkimoottorin kanavat. Ja siinä on nyt melkein 15 heppaa. Ja jos mittaisi kampiakselitehoa, jos olisi semmoinen laitteisto, millä voisi sen mitata, niin se olisi todennäköisesti yli 18. Eli melkein 20 jo kampiakselilla. Eli 3 vuotta on mennyt, että on päästy tähän. Nyt jos sitten tämä väli vielä. Ja monien eksperttien mielestä 20 heppaa ei ole mikään uusi juttu 50. Joidenkin mielestä se on ihan helppo homma. No voi ainakin sanoa, että se ei ole helppo homma, jos yrittää tehdä pytyä itse. Mutta ei maha mitään, jos on tarpeeksi hullu, niin
Se pitää koittaa tehdä itse. Ja nyt luulisi, että sieltä ei voi löytää enää viilattavaa niin paljon, että saisi 5 heppaa vielä lisää. Mutta tässä on vielä 2 semmoista isompaa juttua, mitkä pystyy tekemään. Ja niillä pitäisi tulla, jälleen kerran pitäisi tulla huomattava lisäys. Eli se on tää 80 läppärunko tai sitten se luistiventtiili. Ei vaikuta. Mutta mä haluan laittaa tämän läppärungon, koska se on periaatteessa helpompi ja se on toimintavarmempi. Ja sitten sillä hollantilaisella Rob van Rossemilla, niin sillä on väitetysti 22 heppanen kone, missä on tämmönen 80 läppärunko. Niin sen ei pitäisi välttämättä vaatia sitä luistiventtiiliä. Ja sitten yksi juttu on tietysti tää kierrosluvun korottaminen. Jos siinä on nyt huipputeho 13 800, niin sitä pystyy vielä hyvinkin korottamaan. Sillä Rossemilla oli 14 200 kierroksessa se 22 heppaa. Ja nyt tällä läppäventtiilillä, niin se läppäventtiili ei toimi enää kovin korkealla kierroksilla. Se mitä mä oon lueskellut, niin se 15 000 alkaa olla aika lailla maksimi, että sen jälkeen se läppärunko alkaa ahistamaan, tai ne läpäät ei jotenkin pysy perässä. Niin sitä ei oikein kannata korottaa mihinkään yli 15 000. Mutta jos tekisi semmoisen vielä lyhyemmän putken, millä saisi sen piikin johonkin 14 800, niin sillä kyllä pitäisi sitten viimeistään tulla se 20 pitäisi, jos kaikki muu toimii. Mutta sitten jos se ei onnistu, niin sitten mä voin tehdä sen luistiventtiili ja sillä pystyy sitten jo kierrättämään sitä moottoria. Sitten siihen voi tehdä niin lyhyen putken, että se kiertää vaikka jonkun 16 000. Niin sitten tulee. No, en tiedä. 3 vuotta on nyt ruuvattu ja järki on puoleksi mennyt. Mutta kyllä tätä vissiin ihmiset jaksaa vielä katsoa tätä hommaa. Niin jatketaan vielä muutama vuosi. Tosiaan mä oon nyt avannut tämmösen fanituotekaupan, mistä saa noita ei vaikuta tuotteita. Se on kyllä jännä juttu tämä. Välillä tuntuu, että mikään ei vaikuta, mutta jotenkin on silti vaikuttanut. Tässä on jälleen kerran vaan se yksi juttu, mikä on vaikuttanut, eli se pakoakun viilaus. Kiitoksia paljon kaikista kommenteista. Niitä on mukava lukia niitä kommentteja. Kyllä pääsee monesti hyvät naurut. Ja minusta on hauska tehdä näitä videoita. Tämä mopo-juttu on semmonen, että tässä on niin paljon kaikkia huumoria, mikä liittyy tähän moppoon. Kun mopoon pitäisi kulkea alun perin 45. Mutta sitten siihen voikin tehdä itse sylinteri ja kohta kulkee 130. Terveisiä mopovirittäjiä suljetulta osastolta ja nähdään taas seuraavassa videossa.